Ihmisillä on strategiatyöstä erilaisia käsityksiä. Mä törmään tähän aina, kun haarukoin strategiaprosessin sisältöä asiakkaan kanssa. Siksi me selvitetäänkin yhdessä, miten me ajatellaan ennen kuin strategiatyön sisältö lyödään lukkoon. Strategiatyöhön on kolme erilaista lähestymistapaa. Ensimmäinen on analyyttinen strategiatyö. Parhaimmillaan saadaan vahva tietopohja ja faktapohjaisia hypoteeseja strategiasta. Jos ei osata, lopputuloksena on mielikuvituksettomuus, analyysihalvaus ja infoähky. Toinen tapa on kollektiivinen strategiatyö. Parhaimmillaan saadaan laajaa osallistumista, jaettu unelma tulevaisuudesta, yhteinen suunta ja itse syttyvä inspiraatio. Jos ei osata, lopputuloksena on erilaisten mielipiteiden keskimääräisyys ja pienimmän yhteisen nimittäjän strategia. Kolmas tapa on luova strategiatyö. Parhaimmillaan saadaan disruptiivista ajattelua, loistavia ideoita, innostavia tarinoita ja mullistavien kehitysloikkien strategia. Jos ei osata, lopputuloksena on strategia, joka on liian kaukana realiteeteista ja organisaation kyvykkyyksistä. Oikea vastaus on, että kaikkia tarvitaan. Joskus pitää olla lusikallinen analyysiä, ämpärillinen kollektiivisuutta ja saavillinen luovuutta. Joskus taas painopiste on toinen. Sun tilanne ratkaisee.